любимый трикшот видео Эйо Микен Парас. Вот это тема трикшот видео Мапетти Лето Римон Беген Горки Амала. Elikkä jos te ette nyt oikeesti tajunneet, niin no viime klipit oli viime trickshot videosta, eikä tästä. Ja nyt tulee tän trickshot videon klipit. Elikkä nyt mä aion kahden panoksella noi kaikki mukit alas ilman katoa. Eli nyt mä aion vetää tämän pallon tuohon noin kuppiin. Elikkä moi tyyppä tekee tän seuraavan. Mä sain sen! Elikkä moi tyyppä tehdä tän saman jutun, mut vaan kaksi kertaa putkeen. Elikkä nyt voidaan vetää yhden pallon ton pikku mukin alas. Joo! Joo, joo, joo! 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 Elikkä mä aion heittää, tää on niinku enemmän, tää ei oo trickshotti, mutta tää on niinku taikateppu. Mä heittää pallon niinku tähän ja sit se aikoo leijuu. Elikkä nyt mä aion heittää tän, että tää niinku lentää tälleen. Tää on melkein mahdoton ja sen jälkeen mä heitän, kun se lentää tälleen. Niin.